Varvasakseli on paljon puhuttu ja tunteitakin nostattava termi, joka tarkoittaa hevosen alaraajan kolmen alimman luun asentoa suhteessa toisiinsa. Eli varvasakseli on kavioluun, ruunuluun ja vuohistoluun läpipiirretty linja. Mikäli kavioluu on matalammassa kulmassa maahan nähden kuin vuohistoluu, puhutaan taaksepäin taittuneesta varvasakselista. Mikäli kavioluu on pystymmässä kulmassa maahan nähden kuin vuohistoluu, puhutaan eteen taittuneesta varvasakselista. Miksi varvasakseli on tärkeä? Mikäli varvasakseli ei ole suora, alarajan nivelet ovat ääriasennoissa suhteellisesti pidemmän aikaa kuin suoran varvasakselin nivelet hevosen askeleen aikana. Ääriasennot myös venyttävät pehmytkudoksia enemmän ja vaativat hevoselta enemmän lihasvoimaa alaraajan liikuttamiseen. Näin ollen teoreettisesti hevonen kykenee liikkumaan paremmin ja pidemmän aikavälin rasitus hevoselle on pienempi, kun varvasakseli on suora. Mitä varvasakselista voi sanoa? Varvasakselia oppii näkemään ja arvioimaan kokemuksen kautta ajan mittaan ja sitä kannattaa jatkuvasti harjoitella. Varvasakselia voi tutkia hevosen seistessä paikallaan, katsoen sivusta alaraajan profiilia vuohisen tasolta. Todellisuudessa varvasakseli näkee ainoastaan kuvantamismenetelmällä, jossa alaraajan luut ja sääriluu näkyvät. Hevosen tulisi seistä suorana tasaisella alustalla sääriluiden ollessa suorana. Joissain tapauksissa rauhoitus tai muu lääkitys myös voi vaikuttaa hevosen varvasakseliin. Jos alaraajasta saa suoran kuvan vuohisen tasolta sivusuunnassa, sitä kannattaa näyttää asiaan perehtyneelle, mikäli asia itseä mietityttää. Miten varvasakseli määräytyy? Varvasakseliin liittyy monia biomekaanisia, anatomisia ja hevosen tahdonalaisia voimia, joiden yhteistoiminta näkyy alaraajan asennossa. Yhteenvetona voisi sanoa, että mikäli hevosen varvasakseli ei ole suora, sääriluun ollessa suorana, kannattaa aina löytää syy tälle ilmiölle. Varvasakseli on hyvä yleisindikaattori siitä, miten hevonen kykenee suorittamaan ja minkälainen pidemmän aikavälin kestävyys on odotettavissa. Lihastyössä syvän koukistajajänteen veto pyrkii nostamaan kavioluun kulmaa ja pinnallisen koukistajajänteen veto pyrkii nostamaan vuohisen kulmaa. Mitä tutkimuksista voidaan päätellä? Tätä aihetta sivuavia ja osittain tutkivia papereita on paljon maailmalla, joihin kannattaa tutustua. Oma kantani on, että varvasakseli kannattaa pitää suorana kaikissa jaloissa, mikäli ei ole erittäin perusteltua suuta olla näin tekemättä. Kengittäjäprofessori Simon Curtis toteaa, että kengittäjän rooli on selvittää varvasakselin taipumisen syy ja palauttaa se suoraksi, mikäli mahdollista. Amerikkalainen kengittäjän julkaisu kertoo, että mitä tiedämme historiallisesti ja empiirisesti, varpaalla ulko- ja sisäkannalla vaikuttavat voimat ovat alimmillaan, kun kavion ja vuohisen linja on suora. Taittunut varvasakseli löytyy heidän julkaisunsa mukaan noin 73% etujalkojen ontumien takia klinikalle tulleista hevosista. Yhteenveto. Suora varvasakseli auttaa hevosta liikkumaan biomekaanisesti paremmin, keskimäärin vähentäen äärirasitusta, vähentäen näin pidemmän aikavälin kroonisia ongelmia. Pahasti taittuneet varvasakselit nostavat vammojen riskiä huomattavasti ja johtavat hevosen itse kompensoimaan hankalasta asennosta johtuvaa kipua ja liikkumisen vaikeutta muualla kehossa, aiheuttaa kokonaisvaltaisia ongelmia. Horses First mielellään auttaa kavioihin liittyvissä kysymyksissä. Mikäli joku kavioissa tai kengityksessä herättää mielenkiintoa tai askarruttaa, ota yhteyttä tai jätä kommentti tai kysymys ja yritämme parhaamme mukaan auttaa eteenpäin.